ja se on tuolla parvekkeen takana. Se on talo sisällä. Puske taas. En ihan, Tuolla takana tulee a... Tulkaa Tappaa. Jaa, lamppu taas kuoli. Onko sulla tosiaan mulla on 4 lipasta, niin... Ai! Jälkä. What are you got? What are you got? What tall are you got? Get low. Viis tappoja. Mitä ne ottaa, kun ton nihonia puppuu? No jotainkin vitu korealaista. Ja vielä proksimitys. Tuolla talo sai. Pikku talo tuon sotista. Niin tuo pikku koppi. Ei oo enää tuli ulos. Joo. Vasen vai oikein reuna? Vasemmalta puolella. On tuon muurin takana. Kattelee muun päin. Vitu sokia äijä. Joo, ja mä... Se tähtäili mua, mä ampuin siitä. Tässä on. Jala. Täällä on... Mitä sä on, wow! Nää jätkät on paskoja. Tulee mäkiä ylöspäin. 30. Juoksi vasemmalle. 2 äijää. Mä ne meni vilahti. No tuo, joo, mä en näin. 2, joo. Mä oon. Mä oon tuolla lavista. Mokka sinne. Siinä on yks vähän oikealla päin. Ei mä kun ei kun joo, siellä on toinen. Niin... Knokkasi sun oikealle. Meillä on kolmas. Hyvä. Kuoli. Sissi taksi ainakin. Onko sulla yhtään niinku antaa pari boosteria vaikka? Joo on. Tuu tähän. Joo, kyllä suojas. Osa on saakin vestissä. Sä oot vestissä. Jep. Onko sulle flästin näkyy? Ammutaanko? Näin, YT nyt. Noin. On vähän pahaa, kun tuohon tulee tämmönen aavio. Tuo puskasa. Noin.
Ja tuolla sä oot suoraan mun ees. Mistä? Vittu takka. Mitä? Ei vittu vaan. Suoraan ensin, mutta tää oli takanakin. Tuossa niin tänne puun takia vessaan vissiin. Kun on siinä ryömi. Siinä taimen puun kohdalla. Finissa toi yks se. 10 sekka. Tavu ja suojassa. Tavu, thanks. Aota vielä. Tuo yks on knokiisa. Niin joo, se on 1v1. V1. Niin. Oota vaan, että ne tappeli. Siinä sun ei saa taas. Ja pus. Yes. Nää no. Helppo voi. Helppo ajata.